Moikka ja tervetuloa uuteen Funko Pop Mystery Boxi videoon. Kyllä, täältä löytyis jälleen kerran Funko Pop Mystery Boxia. Ja tää on todella painava ja tää ei pahemmin hölsky, joten mä luulen, että täällä saattais olla täydet 6 kappaletta funkoja. Tännehän mahtuu 6 kappaletta funkoja, joten tää vähän tuntuu siltä, että täällä nyt saattais olla kerrankin täys boksi. Eli lähdetään katsomaan Funko Pop Mystery Boxia pitkästä aikaa, joka hetken tullut funkovideoa, niin ihan kiva tälleen vaihteluksi. Ja voitais lähteä tästä suoraan asiaan. Mä avaan tän boksin ja noin. Boksi on auki ja mä yritän laittaa tän silleen, että mä en ite näe tänne sisälle. Niin yllätytään yhdessä molemmat. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6 kappaletta funkoja. Ai että, mitähän kaikkea täällä on? Toivottavasti täällä olisi joku Pokemon funko, se olisi todella kiva. Mulla kyllä rupeaa olemaan jo aika lailla niitä, että ei ihan hirveästi itse asiassa edes puhuta, että mulla olisi kaikki. Mutta ensimmäinen funko on Pipari Wonder Woman. Näytin väärinpäin. Pipari Wonder Woman, okei. No tää on kyllä silleen ihan hauska. Jouluun nyt on toki vielä aikaa, mutta no, katsotaan mitä tälle tekee. Ehkä tän voisi Ai ei. Meinasin sanoa, että tän voisi ehkä heittää jossain arvonnassa, mutta en mä kyllä kehtaa tällaista arvoa kenellekään. Tämähän on ihan muussina. Siis voi että. No, laitetaan se sivuun odottamaan joulua ja keksitään sitten sille jotain. Seuraavana funkona täällä olisi Akuankka! Tää on vielä tästä niinku. Tää on vähän niinku tämmönen klassik-setti, vois niinku sanoa tai silleen. Et nää niinku, tässä on vaan siis Akuankka. Tämmönen ihan tavallisena tää hahmo, koska ei oo vielä aikaisemmin tullut tällaisia. Paitsi ehkä muuten, onkohan Akuankasta semmonen tosi vanha funko? Saattaa olla kyllä. Mut nyt on tullut niinku tämmönen uusi versio, mikä on siis ihan vaan Akuankka. Ei mitään sen ihmeempiä, ei oo mitään kärryjä tai mitään tollasta, missä se istuu tai jotain, vaan ihan vaan Akuankka. Siis tää on kyllä tosi kiva. Tosta näkee vähän settiä tuolta takaa, mitä kaikkea muuta tähän kuuluu. Ja täällähän on kaikki klassikkohahmot. Tiku ja Taku vois muuten olla aika kivat. Sitten funko numero 3, mikähän täältä löytyy, on tällainen väärinpäin oleva Belle. Kaunotar ja hirviö elokuvasta Belle. Ai, tää on kyllä itse asiassa, tää on aika hieno. Tosi kiva, kun tuolla on toi niinku talvinen toi viitta, missä on toi huppu päällä ja sitten tuolla on kädessä toi pikkunen tommonen lintu. Siis tää on kyllä ihan siistin näköinen. Itse en silleen näitä Disney-funkoja kerää paitsi Leijonakuningas-funkoja ja hetkinen, mulla on jotain Toy Story-funkoja. Toki ne nyt ehkä menee enemmän Pixariin, Disney, Pixar, no joo. Mut tälle pitää katsoa, mitähän mä tekisin tälle. Katsotaan. Mut ihan kiva tää. Ja sitten funko numero 4 on Blacklight Funko. Okei. Jack Skellington. Nightmare Before Christmas. Ja pieni tämmönen tunnustus. Mä en ikinä nähnyt Nightmare Before Christmasia. Mä en oo kattonut niinku en sit yhtään. En tiedä tästä niinku yhtään mitään. En oo mikään isoin fani näille Blacklight Funkoille, joten tää saattaisi ehkä tulla jossain arvonnassa jossain vaiheessa. Voitais tehdä joku Funko-arvonta pitkästä aikaa. Ei nyt vielä ehkä tässä videossa, mutta ehkä jossain välissä. Mutta ihan siisti kyllä tää. Sitten täällä on vielä 2 funkoa ja 5. funko on Pokemon! Pichu! Ai että, Pichu, mulla ei edes oo tätä vielä. Jes, mä saan yhden uuden Pokemon funkon mun Pokemon funko kokoelmaan. Ai että, tää on kyllä söpö. Otetaan tää ulos boksista. Siis kattokaa, tää on niin söötti, tämmönen pikkunen Pichu. Siis todella, tää on tosi kiva. Tarkenna. Hei. Kamera, mihin sä mukaan edes tarkennat? Noni. Ja sit tähän. No jotenkin. No mut siinä on takalta päin toi Pichu ja siinä on edestä todella söpö. Sitten täällä boksissa on vielä 1 funko. Ja viimeinen funko on mikä tää on? Frost Giant Loki. Okei, What If-sarjasta. Tän näköinen kaveri. Mä en ole tätä What If-sarjaa vieläkään kattonut loppuun. Se jotenkin, se oli ihan ok, mutta sit mä en jotenkin jaksanut katsoa sitä. Pitäisi ehkä jossain vaiheessa katsoa se loppuun. Se ilmeisesti on ihan hyvä. Toki mä en ole mikään Loki-fani, joten miksi mä muistelisin, että mä olisin saanut tän aikaisemminkin jostain Mystery Boxista? Eikö se taisi olla se ihme monsteri Loki. Se ei ollut tää Loki. Tää on nyt joku eri Loki. Mut joo, no.
ihan kiva kyllä silleen, vaikka nyt on mikään Loki-fani, niin tämänkin varmaan voisi heittää johonkin arvontapinoon tai jotain. Tämän näköinen 6 Funkon setti tuli täältä Mysteeriboksista. Siis sanoisin, että aika kivasti oli niinku laidasta laitaan Funkoja. On Marvelia, DC:tä, Pokemonia ja Disney, joten vähän kaikkea. Todella kiva boksi. Pitsu jää omaan kokoelmaan. Muille mä ehkä keksin jotain muuta. Katsotaan jossain vaiheessa, että mitä kaikkea näille voisi tehdä. Joko arvontaa, tai sitten näistä saa hyviä testifunkoja esimerkiksi. Jos haluaa tehdä jotain testejä, niin kuin tehtiin Funko Pop-suojatesti silloin joskus, niin no, pitää miettiä. Jos teillä on jotain ideoita, jättäkää kommentti alas. Ja sitten tähän loppuun voitaisiin vielä pitkästä aikaa ottaa päivän kysymys. Ja mä otin nyt tähän tällaisen Funko-aiheisen kysymyksen, kun on Funko-video, koska sattumalta tuossa joku aika sitten tuli mun yhteen itse asiassa aika vanhaankin videoon kysymys liittyen Funkoihin. Ja Dr. Kinderboy, tää nyt on oikeastaan kysymys, että mä tekisin jonkunlaisen videon tästä erikseen, mutta mä nyt otan tän tähän päivän kysymykseen. Niin kysymyksenä on siis tällainen, että voitko tehdä sellaisen videon, missä näytät, miten avaat Funko Popin? Niin mäpä näytän, että miten Funkon saa auki, niin kun mä oletan, että tää kysymys on niin kun just sitä varten, että miten Funkon saisi auki silleen ilman, että toi boksi ottaa minkäänlaista niin kun damagea, koska noi saa avattua kyllä silleen nätisti, että siihen ei jää mitään jälkeä. Ja no itse asiassa otetaan tähän nyt testifunkoksi vaikka tää Gingerbread Wonder Woman, koska tässä oli muutenkin tää boksi täältä ylhäältä rikki, niin mä näytän mitä käy, jos avaa Funkon ihan vaan tästä näin. Silloinhan käy siis silleen, että jos tää on tiukassa, niin tää niinku taipuu tää yläläppä. Tän saa silitysraudalla tehtyä, voisi itse jossain vaiheessa tehdä videon siitä, että miten silitysraudalla saa vähän korjailtua näitä funkoja. Niin sen saa silleen silitysraudalla suoristettua, mutta tähän jää kuitenkin toi ryppy, niin siihen jää silleen damage. Et jos on oikeasti tosi tarkka funkojen kunnosta, varsinkin jos on jotain vanhempia funkoja, niin silloin ei kyllä kannata avaa silleen, että tästä vaan ottaa ja avaa näin. Mutta sitten, miten mä avaan nämä funkot silleen, että tohon ei jää tota ryppyä tai että sitä ei tuu. Ja mä nyt käytän tämmöstä, mikähän tää on nimeltään, katkoteräveitsi vissiin virallisesti. Parempi olisi käyttää jotain ihan peruskeittiöveistä, voiveistä tommosta. Niin mä teen silleen, että kun täällähän on tää niinku rako, mistä pääsee tänne Funkon sisälle, niin no tietenkin täällä tylpällä päällä nyt kun mulla on tässä terävä, niin mä laitan tänne niinku väliin. Sitten kun se on täällä välissä, niin mä työnnän sitä ulospäin ja samaan aikaan nostan. Niin silloin tää aukee niinku tosi hyvin ilman, että tää taipuu ollenkaan. Tää on niinku edelleen ihan suora, ei minkäänlaista ryppyä tai mitään. Tää ei ota tästä itteensä, tää boksi ei tuu minkäänlaista damakee. Tässähän on, jos mä saan näytettyä, niin tässä on tää pieni rako. Niin tää läppä tässä on taipunut vähän silleen niinku sisäänpäin niinku tarkoituksella, koska se ottaa sitten kiinni niinku tänne, että se estää sen, että tää ei aukea niinku itsestään. Esimerkiksi jos mä teen näin, niin se pysyy niinku lukittuna. Tällä veitsellä, kun mä tästä näin työnnän, niin se niinku työntää poispäin sitä, että se lukitus tavallaan aukee. Ja sit tätä voi vähän ottaa tästä kiinni ja vetää niinku itteensä päin, niin sit se pomppaa pois tuolta toisesta reunasta. Tolleen saa niinku tosi helposti auki näitä ilman, että ottaa minkäänlaista damakee. Sit jos sulla ei oo mitään niinku veistä tai siis joku pankkikorttikin käy tai joku, minkä vaan saa työnnettyä tonne, niin yksi on se, että ottaa tästä pohjasta kiinni kulmista näin, ja vähän lähtee niinku, tää liikkuu tälleen sivuttain, niin kääntää vähän sivusuuntaan, ja sit koittaa, että lähtisikö, tuolta se nyt lähti, vähän niinku venyttää tavallaan tätä niinku pohjaa silleen joka kulmasta, niin sit se lähtee auki tuolta, sit voi taas vetää tosta, ja se lähtee aika kivasti. Jotkut poppien boksit tosin on niinku tosi tiukassa, että niitä on hankala avata, niin kun että tääkään tekniikka ei välttämättä toimi, että työntää tonne alle ja sit nostaa tosta, niin siihen on olemassa semmoinen ratkaisu, minkä mä oon keksinyt, että just kun tuolla on se niinku lukitusläppä, niin tästä yläkautta tämmöisellä terävällä niinku tosi varovasti ujuttaa tänne väliin ja yrittää niinku saada sen sinne läpän alle. Ja sitten kääntää tän suoraksi, jolloin se läppä tulee pois sieltä lukituksesta. Ja tästä peukalolla nostaa näin. Niin silloin saa myöskin tän ilman minkäänlaista damakea, jos on tosi varovainen. Mutta tota mä en ehkä silleen suosittele, koska helposti saattaa sit, jos on tiukka, niin vähän lipsahtaa. Ja tämmönen terävä saattaa sit niinku leikata ja toi saattaa niinku revetä toi boksi. Tää on paljon parempi tyyli
Et mieluiten ei, älkää käyttäkö tällaista. Joku ihan voi veitsi vaan tylppä, millä saa tän näin auki. Mä en kyllä tiedä yhtään, että selvenskö toi, en mä osaa selittää tämmösiä juttuja, mutta toivottavasti joku nyt tosta niinku sai jonkunmoista apua, että miten saatte teidän funkot auki ilman, että ne ottaa tota tommosta ryppydamakea tohon, jos avaa ihan vaan sormella, koska mä tiedän, että jotkut on tosi tarkkoja niinku poppien boksien kunnosta. Mäkin oon silleen esimerkiksi mun jotkut Groot-funkot, tai jos mulla on jotain arvokkaampia, mä haluun niitä avata, koska siis mä oon avannut varmaan mun kaikki funkot niinku kertaalleen. Varmaan enemmänkin kuin kerran, koska mä en valokuvaille noita kaikkea tommosta. Ja mä en niinkään silleen välitä noista arvoista, koska mä myyn tosi harvoin mitään mun funkoi silleen. Ja noin niinku omaan kokoelmaan, niin ihan sama silleen. Mut jos ootte tarkkoja, niin tossa nyt tommonen pieni pikaopas, miten voitte saada noi auki ilman, että siihen tulee minkälaista jälkeä tai damakea tai mitään. Mutta olkaa varovaisia noiden boksien kanssa. Eiköhän tämä Funko Mystery Boxi video nyt ollut tässä. Ja päivän kysymys, olkaa vaan hyvä siitä. Mä koitan nyt muistaa vähän useammin noita päivän kysymyksiä. Mä vaan niinku unohan ne välillä. Kun mä innoissani tulee joku uusi Pokemon-korttisetti ja sit mä vaan rupeen avaa sitä ja sit mä äkkiä lopetan sen video, että mä pääsen järjestelemään kansioon ja sit mä unohan koko päivän kysymyksen. Mutta mä yritän muistaa niitä nyt useammin, että saatais videoihin, koska nää on oikeesti aika hauskoja. Pääsit tietenkin just näkee vähän, että mitä kaikkea täältä hyllyistä löytyy. Tai jos te haluatte kysyä jotain vinkkejä johonkin, niin jättäkää sinne kysymyksiä. Kanava tilaukseen, tykkäsit videolle. Mennään sitten seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi!